Tule Pikku Akun, Pikku Mikin, Pikku Hessun ja Pikku Minnin kanssa viettämään hauskaa päivää. Kuuntele nauhaa ja katso samalla kirjan sivuja. Ja nyt aloitetaan. Pikku Akun herätyskello soi. Prrrr. Nyt on aika nousta ylös. Herätys! Nouse ylös senkin unikeko. Nyt on aamu. Avaa silmät niin heräät. Aamut voivat olla tosi kivoja, vai mitä? Ainakin Pikku Akun mielestä. Katso aukeaman alareunaa. Siellä näet 4 ruutua, joissa on esineitä Pikku Akun huoneesta. Ensimmäisessä ruudussa näet Pikku Akun hienon herätyskellon. Kun se soi, Aku pomppaa sängystä. Tältä herätyskello kuulostaa. Osoita herätyskelloa, joka on Pikku Akun huoneessa. Kun Aku aamulla herää, hänellä on lempihelistin vierellään. Katso toisesta ruudusta, minkä näköinen se on. Tältä helistin kuulostaa. Osoita sormella kuvassa olevaa helistintä. Pikku Akun leikkikoirat ovat myöskin aamulla sängyssä. Seuraavassa ruudussa näet kuvan leikkikoirasta. Löydätkö leikkikoirat Pikku Akun sängystä? Montako koiraa näet? Lasketaanpas. Niitä on 1, 2, kyllä, 2 leikkikoiraa. Minä osaan matkia koiraa, kuuntele. Vuff, vuff. Osaatko sinä sanoa vuff, vuff? Pikku Aku halaa pieniä ruskeita koiriaan joka aamu. Sitten hänellä on tapana ottaa nauhurinsa esille. Osoita Pikku Akun nauhuria viimeisessä ruudussa. Löydätkö kuvassa olevan nauhurin? Pukeutuessaan Pikku Aku kuuntelee lempikappalettaan. Ja tältä se kuulostaa. Herätys! Huomenta, nyt on aika nousta sängystä. Uusi päivä, tää on mukavaa, vaikka vielä vähän nukuttaa. Herätys, huomenta, jo paistaa päivä ulkona. Kaikki mukaan keksimään, mitä me tänään leikitään. Herätys, huomenta, aamupesulla aloitetaan. Sitten keittiön katsomaan, joko aamiainen tarjotaan. Nyt syödään aamiaista. Pikku Hessu harmistuu, kun aamiainen menee pitkin lattiaa. Mutta nyt Hessu on taas iloinen, sillä hän on saanut uuden annoksen. Minusta aamiaista on mukava syödä. Onko sinusta? Pikku Hessu pitää aamiaisesta, sillä kaikki tuoksuu niin hyvälle ja keittiöstä kuuluu tuttuja ääniä. Tämän aukeaman alareunan pikkuruuduissa voit nähdä 4 kuvaa Hessun aamiaisesta. Ensimmäisessä näet Hessun aamiaismunan. Tältä kuulostaa, kun se paistetaan. Osaatko osoittaa kuvassa olevia Hessun aamiaismunia? 1 on lautasella ja loput lattialla. Seuraavassa ruudussa on leivän paahdin. Kun Pikku Hessun paahtoleipä on valmis, se pongahtaa leivän paahtimesta näin. Näytä sormellasi, missä päin keittiötä leivän paahdin on. Paahtoleivän kanssa Hessu juo ison lasillisen kylmää maitoa. Aivan kuten näet seuraavassa ruudussa. Osaatko näyttää kuvasta Hessun maitolasin? Tältä kuulostaa, kun maitoa kaadetaan lasiin. Viimeisessä ruudussa näet teekannu. Se täytetään vedellä ja kiehautetaan teevedeksi. Näetkö teekannun pöydällä? Näytä sormellasi. Tältä kuulostaa, kun vesi on tarpeeksi lämmintä.
olen teekannu pienoinen, on kyljessä mulla kukkanen. Kun vesi jo kiehuu, huudan vaan, nyt on vesi jo valmista. Pieni teekannu iloinen, olenhan aika erikoinen. Aina vihellellen kertoessaan, nyt on vesi jo valmista. Pieni teekannu iloinen, olenhan aika erikoinen. Aina vihellellen kertoessaan, nyt on vesi jo valmista. Olen teekannu pienoinen, on kyljessä mulla kukkanen. Kun vesi jo kiehuu, huudan vaan, nyt on vesi jo valmista. Kun aamiainen on syöty ja pöytä siistitty, on musiikin aika. Pikku Mikki puhaltaa trumpettiin, tuut tuut, ja Pikku Aku rummuttaa, tu tum tum tum. Pikku Mimmi lyö tahtia lusikalla, pang pang. Nyt soitetaan, joten laula mukana. Yhdessä soittaminen on todella hauskaa. Oletko kuullut Vieteriukon kuulostavan tältä? Tai sitten voi soittaa itse. Aukeaman alaosassa on 4 ruutua, joista näet, millä pienet ystävämme soittavat. Ensimmäisessä ruudussa on Vieteriukko, joka hyppää rasiasta. Osaatko näyttää Vieteriukon kuvasta? Seuraavassa ruudussa näet trumpetin. Kun Pikku Mikki puhaltaa siihen, se kuulostaa tällaiselta. Osaatko näyttää Mikin trumpetin kuvasta? Tällaiselta kuulostaa Akun rumpu. Näet sen 3. ruudussa. Osoita rumpua, jota Aku lyö, ja kuvittele olevasi rumpu, joka sanoo bum bum. Viimeisessä ruudussa on lusikka. Kun Mimmi soittaa sillä, se kuulostaa tältä. Osoita kuvassa olevaa lusikkaa. Mimmi soittaa lyömällä lusikalla puupalikkaa. Osaatko laskea, kuinka monta puupalikkaa lastenhuoneesta löytyy? 1, 2, 3. Nyt hyräillään taas ja lauletaan. Tuiki tähtönen, iltaisin sua katselen. Korkealla loistat vaan, katsot alas maailmaan. Tuiki tähtönen, iltaisin sua katselen. Soittamisen päätyttyä otetaan rattaat ja lähdetään kävelylle. Pikku Minni ajaa rattaissaan puiston läpi. Hän näkee pieniä laulavia lintuja. Sitten hän kuulee iloisen koiranpennun haukkuvan. Ah, ei löydy mitään ihanampaa kuin olla puistossa kauniina aurinkoisena päivänä. On niin paljon jännittävää katseltavaa. Osan siitä, mitä Minni näkee puistossa, voit itse nähdä sivujen alareunassa olevissa ruuduissa. Ensimmäisessä ruudussa näet linnun, joka laulaa Minnille. Se kuulostaa tältä. Näetkö, minkä värinen lintu on? Se on sininen. Seuraavassa ruudussa on kuva kukasta. Puistossa kasvaa 3 samanlaista kukkaa. Minkä värisiä ne ovat? Sanoitko punaisia? Jos sanoit, niin se oli oikein. Ne ovat punaisia, ja punainen väri houkuttelee luokseen pienen raidallisen mehiläisen, joka kuulostaa tältä. 3. ruudussa on kuva pienestä mehiläisestä. Osa mehiläisen raidoista on mustia. Tiedätkö, minkä värisiä muut raidat ovat? Ne ovat keltaisia. Viimeisessä ruudussa näet koiran pennun.
Kun se huomaa Minnin, se heilauttaa häntäänsä ja haukkuu iloisesti näin. Tiedätkö, minkä värinen koiranpentu on? Sanoitko ruskea? Aivan oikein. Minni näkee puistossa 2 sinistä lintua, 3 punaista kukkaa, 1 mustakeltaraitaisen mehiläisen ja 1 ruskean koiran pennun. Aurinko paistaa taivaalla, on hauskaa meillä kaikilla. Nyt puistoon kaikki lähdetään, tulen mukaan leikkimään. Satumaailmaan me mennään, löytä retkeilemään. Mehiläiset pörisee, koira juoksee ohitse. Aurinko paistaa taivaalla, on hauskaa meillä kaikilla. Kuulet linnun laulavan ja jonkun toisen nauravan. Tuo kukka punainen, kesäpäivän lämpöinen, on täällä ihanaa puistossa leikitä. Aurinko paistaa taivaalla, on hauskaa meillä kaikilla. Nyt leikitään, nyt leikitään, siis näin. Kaikki mukaan leikkimään. Nyt on aika kääntää kasettia, niin voit kuunnella, miten tarina jatkuu. Ja sitten jatketaan. Hetki sitten olimme Minnin kanssa puistossa. Joskus siellä voi kuulla hauskoja ääniä, mutta kun tuulee ja myrskyä, äänet muuttuvat toisenlaisiksi. Nyt salamoi ja sataa vettä. Pikkuhessu kuuntelee, miten ukkonen jyrisee. Kaikilla on sateenvarjot ja joka puolella on märkää. Pikkuhessun mielestä ukon ilmalla on jännittävää. Mitä mieltä sinä olet? Aukeaman alareunassa on 4 ruutua. Niissä on kuvia siitä, mitä hessu näkee ja kuulee myrskyssä. Ensimmäisessä ruudussa näet sadepisaroita pikkuhessun ikkunalla. Hän kuulee, kuinka sade ropisee ikkunalla näin. Osaatko osoittaa sadepisaroita hessun ikkunalla? On kova ukon ilma. Toisessa ruudussa näet salaman. Osoita salamaa, jonka hessu näkee ikkunastaan. Joka kerta, kun salama on lyönyt, kuuluu jyrinää. Hessun talon ulkopuolella ihmiset yrittävät eri tavoin etsiä suojaa sateelta. Toiset ottavat esille sateenvarjon. Sellaisen näet 3. ruudussa. Huomaatko kaikki sateenvarjot, jotka ovat kuvassa? Näytä sormellasi. Älä unohda pikkuhessun sateenvarjoa talon sisällä. Sateenvarjon vieressä roikkuu hessun sadettakki. Minkä värinen se on? Sanoithan keltainen. Se on oikein. Samanlaisia sadetakkeja on ikkunasta näkyvillä ihmisillä päällään. Tummat pilvet lähestyy. Sadetta se on vaan. Ja ukkosta. Pilvet väistyy, kirkastuu, aurinko paistaa, uudestaan. Tummat pilvet, lähestyy, sadetta se on vaan, Pilvet väistyy, kirkastuu, aurinko paistaa, uudestaan. Myrskyn jälkeen leikitään.
Tuff, tuff, puuskuttaa pikkumikin juna. Prrrr, pikkuhessun puhelin pirisee. Vrum, jyrisee pikkuakun lentokone. Mutta missä on pikku Pluton luu? Meidän pienillä ystävillämme on hauskan äänisiä leluja. Tältä kuulostaa pikkumikin juna. Sivun alareunassa, ensimmäisessä ruudussa, on kuva junasta. Osaatko näyttää mikin junan kuvasta? Seuraavassa ruudussa näet puhelimen. Kun pikkuhessu kuulee tämän äänen, hän nostaa luurin. Osaatko osoittaa kuvasta, missä on hessun punainen puhelin? Kolmannessa ruudussa on lentokone. Se ei kuulosta samanlaiselta kuin hessun puhelin. Kun kuulet lentokoneen äänen, osoita kuvassa olevaa pikkuakun lentokonetta. Oletko valmis? Tässä se tulee. Pikkupluton luu vingahtaa, kun sitä puraisee. Viimeisessä ruudussa, sivun alareunassa, on kuva Pluton luusta. Huomaatko, mihin Pluto yrittää piilottaa luunsa? Hei, hei, hei! Nyt pidetään hauskaa! Ei, ei, ei! Saa olla laiska! Mennään junalla tai lentokoneella ja lauletaan. On hauskaa! Joo, joo, joo! Hauskaa! Voi, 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 niin hauskaa. Puhelin soi, nyt sen kertoa voi. Meillä pidetään hauskaa. Hei, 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 niin hauskaa. Nyt kaikilla on niin hauskaa. Yhdessä suin leikitään ja yhdessä näin pidetään hauskaa, hauskaa. Kun leikit on loppu, on aika mennä kylpyyn. Pienet ystävät hyppäävät ammeeseen, jossa on leluja ja paljon vettä. He roiskivat vettä ympäriinsä. Ajatella, että kylpeminen on näin hauskaa. Sivun alareunassa, ensimmäisessä ruudussa on kumiankka. Pikku Mikki heittää kumiankan ilmaan ja kun hän ottaa sen kiinni, se päästää tällaisen äänen. Osaatko näyttää, missä kumiankka on? Tiedätkö, minkä värinen ankka on? Se on keltainen. Seuraavassa ruudussa näet laivan. Se kuulostaa tältä. Osoita ammeessa olevaa laivaa. Tiedätkö, minkä värinen laiva on? Se on sininen. Ennen kuin ystävämme pääsivät kylpemään, amme piti täyttää vedellä. Vesi tuli hanasta, aivan kuten kolmannen ruudun kuvassa. Tältä kuulosti, kun vettä laskettiin. Osaatko osoittaa kuvassa olevaa hanaa? Nyt ystävämme ottavat samppoopullon. Ja kohta on koko amme kuplien peitossa. Tältä kuulostaa, kun hiukset pestään shampoolla. Sitten vaahto huuhdellaan pois ja laitetaan shampoopullo omalle paikalleen. Viimeisessä ruudussa on shampoopullo. Tiedätkö, minkä värinen tuo shampoopullo on? Se on vihreä. Osaatko näyttää kuvassa olevaa vihreää shampoopulloa? Nyt aika on mennä kylpemään, hanat aukaista peseytymään. Amme täytetään vedellä, jo aika on mennä kylpemään. Mutta ammeessa ollaan kiltisti, ei hyppiä saa eikä tanssia. Voit leikkiä kumiankalla, mutta ammeessa ollaan kiltisti. On niin ihanaa tulla puhtaaksi, ja aina se käy näin helposti. Kylmyssä on niin hauskaa, ihanaa.
jostain alusta aloitetaan. Vesi valmiiksi valutetaan ja pesulle mennään uudestaan. Nyt aika on mennä kylpemään, hanat aukaista peseytymään. Amme täytetään vedellä, jo aika on mennä kylpemään. Kylvyn jälkeen pukeudutaan yöpukuun. On aika mennä nukkumaan. Pikku Mikkiä väsyttää. Hän hieroo silmiään ja haukottelee. Kehtolaulun kuultuaan Pikku Mikki nukahtaa pian. Pikku Mikki katsoo aurinkoa ja kuuta, tähtiä ja pilviä, jotka roikkuvat sängyn yläpuolella. Hän osoittaa keltaista aurinkoa. Sitten hän osoittaa valkoista kuuta. Hän laskee 3 tähteä. 1, 2, 3. Sitten hän laskee valkoiset pilvet. 1, 2. Kun lastenhuoneen ovi sulkeutuu, hän ajattelee kaikkea hauskaa, mitä hän ja ystävät ovat tänään nähneet ja tehneet. Hän muistaa, miltä kaikki kuulosti. Levon hetki nyt lyö, jo joutuvi yö. Pieni armani mun, nuku lauleluhun. Siipi enkelin on, suojas voittamaton. Senpä turvin sä saat nähdä untesi maan. Enkelin on suojas voittamaton, senpä turvin sä saat nähdä untesi. Tähän tarina loppui. Jos haluat kuulla sen uudelleen, käännä kasetti.